Tervehdys ja huh huh, hellettä. Hyvä se on varmaan päästää kansanedustajat kesälaitumille ja Petteri Orpokin hetkeksi huokaisemaan, ainakin huokaisemaan Euroopan unionin huippukokoukseen. Nimittäin tässä on melkoinen viikko takana, ei pelkästään täällä eduskunnassa, vaan myöskin maailmalla. Juhannuksena näytti jo hetken siltä, että olemme hypänneet aikakoneeseen ja kurvanneet suoraan vuoteen 1991. Ai miten niin? No, 1991 sen vuoksi, että Venäjällä käynnistyi vallankaappaus ja Paavo Arhinmäki taiteili graffiteja. Mutta tämä Venäjän kaappaus on ehkä maailmanhistorian lyhin sotilasvallankaappaus. Mäntsälän kapinakin kesti sentään viikon ja tälle Rostovin kapinalle vetää vertoja oikeastaan vain vuoden 2016 Turkin niin sanottu sotilasvallankaappaus, joka lyhykäisyyden lisäksi on verrattavissa tähän Venäjän kaappaukseen siinäkin, että vieläkin arvuutellaan, että kuka olikaan näytelmän lopullinen käsikirjoittaja. Ihan paluulta tulevaisuuteen ei näyttänyt myöskään kotoisan eduskunnan siirtyminen kesäistuntokaudelle, sillä päiväkausia jatkunut hallitusohjelman käsittely päättyi hallituksen luottamusäänestykseen ja siinä sivussa huomioon varasti se, että äänestettiin myöskin tuoreen elinkeinoministeri Vilhelm Junnilan PS-luottamuksesta. Nyt meiltä kysytään, onko koskaan esitetty ministerille epäluottamuslausetta niin, että hän ei käytännössä olisi ehtinyt tehdä varsinaisessa virassaan vielä yhtään mitään. Vastaus on, että kyllä on. Vuonna 1966 eduskunta äänesti Aare Simosen, työväen ja pienviljelijän sosiaalidemokraattinen liitto, soveltuvuudesta oikeusministerin tehtävään. Syynä oli se, että vain muutamaa vuotta aiemmin Simonen oli tuomittu valtakunnan oikeudessa niin sanotussa kätilöopiston jutussa, joten ei tämä nyt ihan ainutkertaista ole, mutta kuitenkin. Tämä herättää pari kysymystä, joista yksi on se, että jos kerran tai kun kerran tämä oli ikään kuin ennalta luettavissa ja nähtävissä, niin miksi ihmeessä perussuomalaiset eivät panneet Cambridgen tohtoria kärkeen, siis toisin sanottuna panneet Sakari Puistoa aloittamaan tätä 2-vuotista ministerikierrätystaivalta? Miksi piti valita henkilö, jonka kanssa tiettävästi tai oli tiedossa, että saattaisi jonkunlaista kalapeliikkiä syntyä? Ja sitten se toinen kysymys on tietysti, että miksi oppositio hukkasi tilaisuutensa? Nimittäin tästä ei oikein selviä sillä, että tämä tilaisuus tuli niin sanotusti yllättäen, koska monta päivää oli jo tiedossa, että hallituksen tiedonanto hallitusohjelmasta, että se käsittely päättyy kaikissa tapauksissa hallituksen luottamusäänestykseen ja siitä ikään kuin vasta hallituskausi pääsee alkuun, joten on turha ehkä selittää tapahtunutta sillä, että oltiin vaan poissa, kun ei tiedetty. Tiedämmekö esimerkiksi vieläkään, missä ihmeessä oli oppositiojohtaja Sanna Marin? Presidentinvaalit alkavat saada yhä koomisempia piirteitä, kun kestoehdokas Mika Aaltola, ulkopoliittisen instituutin johtaja, jatkaa jahkailuaan. Viimeksi Porin Suomi-areenassa hän sanoi, että on vakavasti kallistumassa presidenttiehdokkuuden kannalle, mutta nyt pitäisi perustaa semmoinen aito valitsijayhdistys, eikä tämmöinen valitsijayhdistys, josta hän ilmeisesti syyttää Olli Rehniä ja Pekka Haavistoa, valitsijayhdistystä, joka on jotenkin kyhäilty jonkun puolueen kylkeen. No, saahan sitä pohtia ja unelmia esitellä, mutta myös kello tikittää, herra Aaltola, nimittäin jos ratkaisu tulee alkusyksystä, niin muistuttaisin, että 12. joulukuuta kello 16 mennessä pitää 20 000 kannattajakorttia jättää Helsingin keskusvaalipiiri lautakuntaan. Mutta onnea matkaan kaikille presidentin vaaliehdokkuutta harkitseville. Tammikuussa uurnilla tavataan.